Tuo rupes soimaa tuossa. Oho. Kuka siinä on kylkihauvalla? Minun nimeni on Kimmo Harju. Tutkin yliluonnollisia asioita. Haluan jakaa ne sinun kanssasi. En olisi ikinä uskonut, mihin kaikkea tulen törmäämään näillä matkoillani. Olen käynyt kymmenissä, sadoissa paikoissa, joita olen tutkinut. Voi sanoa, että olen kokenut lähes kaiken. Minun päälleni on käyty, on räävitty, on kuristettu. Jopa niin lujaa, että kurkku on ollut seuraavankin aamuna kipeä. Tämä on Aave Lahti. Tässä kello on puoli yö, kesäkuu. Mennään tuohon Kyllikkisaaren suohaudalle tutkii sitä. Ollaan käyty ennenkin ja katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi tänä yönä. On kyllä mielenkiintoinen paikka ja tämä on yksi Suomen kuuluisimpia murhamysteereitä, mitkä ei ole vieläkään ratkennut. Suohaudalle, mistä löytyi tosiaan vasta sen surmavuoden syksynä ruumis. Onko täällä henkiä meidän kanssa paikalla? Tämä on kolmas kerta, kun mä käyn tässä paikalla. Muistatteko mua? Joku mulla viimeksi, kun mä lähdin tuossa kävelemään, niin kommentoi, että ei ole pitkä matka autolla. Ketä täällä on meidän kanssa paikalla? Haluaisitko te sanoa jotakin? Kylläkin. Kuolema ei ole kyllä mikään onnettomuus, jos on ollut hauasta löytynyt tästä alaruumissa paljon, niin ei varmasti ole kyllä mikään liikenneonnettomuus ollut, että autohalle olisi jäänyt. Ei olisi riisuttu. Ketä täällä on? Kuka tappoi Kyllikin? Haluatko te kommentoida meille jotakin? Toivottavasti tää vähän auttoi. Voitteko sanoa vielä toki? Mitä sanoit? Poistu. Tuli kylmä tässä taas. Tai kylmempi. Tuliko tähän joku henki munkaan? No, mä kiitän teitä kun te vastailitte. Kiitos. Saa nähdä, kyllä sinne varmaan jotakin tuli. Tuo rupes soimaa tuossa. Oho!
Kuka siinä on Kyllikin haualla? Pikkusen siisti. Oi oi. Nyt oli kyllä pähe. Kuka kosketti laitetta? Tää tosiaan tää rempori reagoi kosketukseen. Kuka kävi koskettamassa? Voitko kertoa nime? Olipa pähe. Näyttö on tämmönen ja tosin tää nyt ei reissu jää tähän, kun tää GoProlla halusin kuvata tässä kännykällä, tulla niin huonolaatuista materiaalia, kun ei oo tuota mukana sitä vaka-ajaa, että tällä ei kyllä viiti sitten mitään kuvata, mutta saako vielä ottaa GoProsta vielä akku irti, jos ei sittenkään lähde päälle, niin on kyllä outo juttu. Outo juttu kyllä. Haluaisiko joku meille sanoa täällä jotakin? Huhhuh. Kokeillaan tuossa äsken tosiaan tuo rempori ihan itsestä lauke soimaan. Voisiko joku tehdä samaa uudestaan ja näyttäytyä meille tässä kunnon? Kokeilen tällä täyden spektrin kameralla ottaa muutaman kuva. Voitko tulla siihen? Oli kyllä äsken, kyllä oli kyllä mieletön tuo. Saa nähdä. Voisiko joku tulla ja koskettaa tuon laitteeseen uudestaan? Mä tuon äsken tosi, kun ghostboxattiin, niin mä aistin, että tuli kylmä siinä. Tai siis muuttui tuo lämpötila ihan hetkessä muuttui. Voitko tulla ja jutella meille jotakin täällä? Taitaa näihin kuviin sitten, mutta kokeilen tuon lämpökameraakin vielä tossa hetken päästä, että saanko mä sillä mitään ja mitään materiaalia täältä, mutta oli kyllä hieno. Voitko tulla ja koskettaa tätä uudestaan näin? Voitko? No joo, sain tuosta GoProon taas pelittämään, kotin aku irti ja panin uudestaan päälle. Kuka tätä äsken häiritsi, kun sanotaan, että just nämä henget pystyy häiritsemään näitä sähkölaitteita ja muita, niin kuka tämän kävi äsken vetämässä jumitaan toinen kerta? Eka kerran kävi tuolla, kun tutkittiin Veskun kanssa risteysdemoniaa, niin silloin teki sama. Oli akku aivan tiltissä GoProssa, että se rupesi vasta seuraavana päivänä pelittämään. Voisitko tulla tänne ja näyttäytyä meille täällä kunnolla? Täällä on varmasti jotakin henkiä paikalla, vaikka Kyllikki on siunutussa maassa nykyään, mutta ketä täällä meidän kanssa on metässä? Voitko tulla ja koskettaa tähän laitteeseen? Näin. Uudestaan. No, sekä ei tykkää enää lähteä päälle. Hajotitko sä tämänkin? Hajotitko? Nyt on kyllä mystistä. Nyt on kyllä enemmän kuin outoa. Siinä on niinku pirta aivan täysillä. Ei sekään lähde päälle. No. Mutta se riitti. Mä sain sen yhden hyvän setin kuvattua siitä. Kiitos siitä, kun joku kosketti. Oli kyllä hieno. Tosiaan tässä on täys batteri ollut kyllä, että tässä virtaa kyllä tässä laitteessa on ollut. Mutta jostain syystä et nyt enää tykkää reagoida munkaan käteen. Kokeillaan tällä vähän EMF-mittarilla vielä tästä, että jos tää haluais antaa jotakin lukemia. Sä pikkusen värähtelet siitä. Onko täällä jotakin?
Voitko tulla koskettaa tää mun vasempaa käte? Voitko tulla ja koskettaa tää? Olis kiva. Ollaan täällä kunnioittain paikalla. Kesää yönä. Olis kiva, kun mä saisin lisää jotakin hyvää kontenttia videolle, todisteita ihmiselle henkimaailman läsnäolosta ja olemassaolosta. Voitko tulla ja näyttäytyä täällä meille? Voisiko joku kävellä tähän meidän luokse? Voitko tulla? Eikä kokeillaan tätä lämpökameraa vielä tässä katepillari, että tuossa nuo kivet toki hohkaa lämpöisestä kuin aurinko on lämmittänyt ja muuta, mutta voisiko joku henki tulla ja näyttäytyä meille täällä? Ketä täällä on? No, tällä. Tuo oli kyllä hieno tuo äskeinen tuo rempodi tuossa, kun joku tuli ja kosketti. Kuka sitä kosketti? Voitko kertoa nimesi? Voitko kertoa nimesi? Ajattelin, että kuvaan tuohon autolle asti tämä meno, koska viimeksi tässä metästä kuului naisen huutoa. Ei elävä mun mielestä. Oltiin kuvaaminen lopetettu silloin. Että jos joku täällä vielä huutaisi, niin toivottavasti saisin sen videolla. Eli tämmönen vähän nopeampi käynti oli tässä tänään, mutta varmaan saatiin aika hyvää tulosta. Tulosta kuitenkin videolle. Ja kiitän tosiaan kanavan katsojia ja videon katsojia tästä, että tää oli tämmönen kesäyön käynti tässä Kyllikin suohaudalla. Toivotaan, että murhaaja tai surmaaja selviäisi vielä kuitenkin ja tämä video auttaisi siihen. Mutta jos joku täällä on, niin voisi kommentoida. Kommentoida vielä jotakin. Mä tästä rupean lähtemään poispäin. Niin jos te haluatte jotakin sanoa, niin sanokaa rohkeasti. Mutta joo. Mikäli tykkäsitte videostakaan, niin kommentoikaa ja tykätkää videosta ja saan te videota jakaakin. Olisin enemmän kuin tyytyväinen. Katsotaan vielä, että ei jäänyt mitään tänne. Tarkistan tämän paikan.